Antti Ilvessuo, mikä on tämä peli, mitä tänään esitellään? Tänään esiteltiin Trials Fusionia, joka on ihan uusi Trials. Multiplatform, FMX-temput, uusi maailma, kaikki. Ja mitä sä ostit äsken? Ostin sähkömopon, kun oli niin hauska vei, että oli pakko kysyä, että paljon maksaa ja teet niin diilit. Ja nyt mä en ikinä enää kävele toimistolla. Toimistolle ja toimistolla. No se on varmaan täytyy rajata jotenkin sisäkäyttöön, mutta voi olla, että satutan itseni sille hyvin todennäköisesti. No kyllähän siinä on nyt ihan selkeitä mahdollisuuksia, että pitkä pääkäytävä, sinne joku muutama pikku hyppyri ja sit otetaan aikaa. Kyllä mä veikkaan, että siihen joku hyppyri rakennetaan. Kyllä mä veikkaan myös, että joku loukkaantuu. Että mä laitan sitten vaikka viestiä, kun joku joutuu sairaalaan. Joo, no siis sehän on ihan selkeä uutisaiheen paikka siinä vaiheessa, kun on kipsi, ollaan sairaalassa ja sit ruvetaan siihen pistämään nimmareita tiimiltä. Kyllä, mä veikkaan, että näin käy. Ja itse peli, niin meillähän on taas luvassa nyt tätä hienoa hulluutta, josta minä muistan lähettäneeni joskus sulle aiempien pelien tiimolta öisiä sähköposteja, jotka olivat tyyliä, että haistakaa vaikka mitä tenkin mulkut paskiaiset. No, voin sinä näinkään ajatella, mutta pitää harjoitella vaan, että siitä se sujuu. Mutta tässä on kyllä tehty sille enemmän, että se joudut niin kuin ajamaan parempia aikoja ennen kuin ne myöhemmät levelit saat auki, eli sä joudut enemmän harjoittelemaan sitä. Et sitä ollaan niin kuin mietitty, että ei avata liian aikaisin ekstremiratoja, vaan että sun pitää osata pelaa niitä läpi ennen kuin sä pääset sinne. Et se on niin kuin vähän muuttunut. Plus sitten on vielä joka levelissä on 3 challengea, ja ne challengeet voi olla jotain ihan ihmeellisiä juttuja. Esimerkiksi no, helpommasti päästään tietysti, ettei 5 volttia. Sitten voi olla vaikka, että radan päälle generoituu kokonaan toinen rata, ja sitten voi olla vaikka lennä tulipyörällä, pelaa tennistä pingviiniä vastaan ja kaiken näköistä tollaista. Ja kaikki niitä kun sä teet, niin sit sä opit paremmin pelaamaan ja loppujen lopuksi sitten pääs niitä ekstremeitä läpi. Ja sitten mä en herää yöllä sähköposteihin. No en mä muutenkaan herää, mutta ehkä en herää. Et koskaan enää herää. Hetkinen. Aha. Aivan, Dredd. Kyllä. Oikeudenmies. Tuomita ihmisiä kuutioihin, jos eri asia meneekö ne. No, ei sulla vielä ehkä ole ihan niin paljon tätä vakuuttavuutta, mutta aika lähellä kuitenkin, että ja Sheriff Debt, kyllä, siis kyllä ton Lippiksen kanssa sä oot jo aika uskottava jätkä. Mm. Mutta niin, te olette nyt tehneet melkoisia projekteja tässä studiolla, teillä on 4 alustalle tulee Fusion, teillä on kanssa Trials Frontier mobiilipuolella työn alla. Taitaa olla kaikkein kiireisintä aikaa ikinä. No kyllä varmaan, mutta meillä nyt on yli 100 ihmistä töissä plus sitten, että eihän me nyt tätä voisi pystyttäisi muuten tekemään, ellei me oltaisi niin kuin osa Ubisoftia. Eli meillä on muita studioita auttamassa testauksessa ja saattaa olla 3D-enkine jotain juttuja, niin kuin tavallaan, että joku toinen studio auttaa tai muuta. Että ei me tätä niin kuin yksin tehdä kokonaan. Että se on niinku ollut ihan, täytyy sanoa, että ei se onnistus pieneltä studiolta multiplatformia ja sitten vielä kokonaan toinen peli. Miten tässä vaiheessa, kun on jo tätä Ubisoftin monistudio tekemistä, yksi peli jo taustalla ja 2 uutta tehdään, miten tämä koordinointi sujuu usean firman, tiimin, paljon suuremman tekijämäärän kanssa? No, itse on siinä onnellisessa asemassa, että mun tehtävä on ajaa sähkömopolla ja keksii hauskoja juttuja ja pitää huolehtia, että pelit on hauskoja. Että onneksi sitten on paljon ihmisiä, jotka tekee eri asioita ja sitten on eri ihmisiä, jotka hoitaa studiokoordinaatiota. Mutta kyllä yleisesti ottaen mun mielestä meni ihan hyvin. Mites, niin, kun sun tehtävä on keksiä lystäjä asioita ja Fusionissa on nyt aika paljon näitä lystäjä asioita. Siellä on ilmeisesti muun muassa paljon oravia. Oravia on 20 ainakin, ja on niitä enemmän, ja pingviinejä tietysti, mutta täytyy sanoa, että ei niitä nyt itse tarvitse onneksi keksiä kaikkia, vaan ehkä enemmän silleen, että ihmisillä on vapaus keksiä ideoita. Eli esimerkiksi sen track designer, kun on tehnyt leveleitä, niin ne on saanut laittaa sinne millaisia vaan, ja jengi on sitten boostannut toisia, että hei, toi on hyvä, mutta tee sitten vielä vähän hullumpi, tai enemmän ja erilaista. Ja kun ihmisillä on vapaus keksiä, niin kyllä ne keksii, että jos ei niin kuin pidä liikaa kiinni, niin sitten se toimii kyllä. Et siellä on todella hyviä juttuja ja
tiimi on tosi hyvä. Kaikki yhdessä niin kuin puhaltaa yhteen hiiliin ja keksii niitä uusia juttuja. Et ei meillä ole sellaista, että yksi henkilö siellä kirjoittaa viikossa, että nyt kirjoita tehtäviä, vaan että kaikki saa pitää hauskaa tehdä niitä tehtäviä, jotka on hauskoja, ja siitä se tulee. Joo. Eli toimiva prosessi löytynyt. Kyllä, tai prosessin puuttumattomuus ehkä tässä. Tai prosessi on hyvin yksinkertainen, että saatte keksiä hauskoja juttuja että, ja lisää hauskoja juttuja. Niin, Red Lynxin tavallaan sekopäinen meininkihän on kohtuullisen maailman kuulua jopa, että on ollut joskus hauska lukea sitä, kun jotkut ulkomaan suuret mediat käyvät kylässä ja heitä haastetaan painimattoon ja yritetään kaataa painimattoon. Mikä on studion viimeisin hullutus? Korjaisin vähän, että ei mitään yritetä, vaan kaadetaan. Että ei, there is no try, there is do, vai miten se suomeksi menisi? No sähkömapuosti ja koko talvi oltu sortseissa, kun oli kisa päällä ja mitä nyt kaikki. Ostin tatuointikoneen ja kaikennäköistä. ei sitten joka päivä tapahtu jotain. 3 kertaa satuttan itsensä ja pöytä kaatui ja tipuin tuolilta ja se on vähän niin kuin joka päivästä. Okei, tää sortsit vaatii nyt vähän lisäselitystä. Elokuun lopussa tuli puhetta, että kumpi pystyy pysyä pidempään shortsit jalassa ja tässä ollaan vieläkin, eikä kumpikaan luovuttamassa, että näin se menee. Siis eihän nyt vetoja ei voi hävitä, sanotaanko näin? No aivan, lopulta julistetaan tiukka tasapeli huonoimmillaan, mutta hei, nämä kenttäsuunnittelu. Trialsissa on ollut aika näppäriä nämä editorit muutaman edellisen pelin ajan, ja niillä on tehty kaiken näköistä vinkkejä. Minkäs näköinen editori Fusionissa on? No periaatteessa me ei lähdetty sitä niin kuin kokonaan hajottamaan, vaan että se pohja on edelleen sama. Siellä on jotain sellaisia juttuja, mitkä auttaa tekemään sitä tehokkaammin, jos osaat lisää työkaluja, mutta tavallaan ei voi sanoa, että on tässä niin kuin lähdetty rakentamaan sitä kokonaan uudestaan, vaan että on paljon uusia objekteja, työkaluja parannettu, ja sitä kautta niin kuin saatu paremmin toimivaksi. Ja mun mielestä se näkyy tuossa lopputuotteessa, että voit rakentaa edelleenkin ihan mitä vaan ja vieläkin enemmän. Ja myöhemmin sitä parantaa koko ajan lisää. Eli mehän ei julkaista peliä vaan, eikä lukita featureita, vaan siihen tulee lisää korjauksia. Ja yksi osa, mitä parannellaan lisääkin vielä, uusia ideoita on paljon, että miten editoria tehdään paremmaksi. Miten kenttien ja yleensäkin editorilla tehtyjen luomusten jakaminen alusta riippumattomasti? Tästä ollaan keskusteltu paljon ja se on niin kuin periaatteessa mahdollista. Katsotaan, jos saadaan se toimimaan ja onnistumaan, mutta en voi luvata vielä. Mutta periaatteessa me käytetään yhtä editoria ja sillä ne kentät tehdään. Joo, tässä voisi kuvitella, että ainakin Xbox-alustojen kentät voitaisiin saada liven kautta jaettua suhteellisen vaivattomasti. PlayStation Network saattaa olla vähän eri hiekkalaatikko, mutta miltä se vaikuttaa? Me tehdään ne kentät yhden kerran. Ehkä se kertoo jotain. Eli meidän ei tarvitse muokata niitä kenttiä per alusta. Aivan. Joo. No, mikä on ollut hauskinta nyt tässä tämän nimenomaan Fusionin tekemisessä? Tavallaan niin kuin, kyllä siinä on tosi paljon tietysti mukavia asioita, mutta yksi juttu, mikä esimerkiksi FMX-trikkien niin kuin, oli ajatus, että ei ollut olemassa mitään valmista kaavaa. Että niin kuin muissa peleissä, niin kuin tuossa äsken sanoin, niin trikit tehdään niin, että painetaan button-komboja ja sitten animaatio käynnistyy ja sitten siitä tulee se temppu ja pisteet ja muuta. Mutta tässä oli semmoinen, että ei ole kukaan tehnyt tuollaista temppusysteemiä, joka toimii niin kuin fyssalla. Ja se on niin kuin helppo ymmärtää, että liinaus ja toinen on jalat ja siitä se tulee, se eri asentojen kombot ja muuta. Ja tavallaan sitä on niin kuin alusta saakka ajattelin, että hei, tämä voisi olla hyvä. Sitten kun saatiin testiksi toimimaan, joo, kyllä tämä voisi saada itse asiassa toimimaan. Mutta se, että sitä niin kuin tehdään ja viimeinen asento, joka oli siinä vielä suht iso ongelma, niin saatiin ihan vähän aikaa sitten vasta ratkaistua, vaikka peli on tosi pitkällä. Eli tavallaan sitä niin kuin jaksetaan hioa ja parantaa, joka on niin kuin perusta trialsissa, että ei ole sellaista, että fyssä valmis lukitaan vaan, että sitä katsotaan, ei toimi vielä paremmaksi. Ja sama oli tuossa FMX-temppujutussa, että kun ne poset lähti toimimaan ja parannetaan ja sitten se toimii, se on tosi siisti juttu. Yksi pienen pieni detalji Trialsseissa ja myös Fusionissa, mitä nyt tuossa sun peliesitystä äsken ehti katsoa, niin on ollut äänet, musiikit, huudot. Ketkä
ovat tehneet, tai jos oletetaan, että ne huutajat, jotka siellä riemuissaan kiljuvat, ovat Red Lynxiläisiä, niin ketkä siellä huutaa? No, siellä on kaikennäköistä huutajaa, että ollaan sille esimerkiksi, että joku on ottamassa kahvia ja sitten se on kylmää kahvia, sitten se huutaa, että ahaa! Tai sitten saatetaan vaikka potkasta. Ei sentäs. Kyllä meillä on paljon huutajia. Mutta itse asiassa äänistä voisi sen verran mainita, mitä on tuossa äsken muistettu sanoa, joka on tosi iso juttu. Niin musat on itse asiassa dynaamiset tuossa. Eli Transfusionin musat on dynaamiset, ja ne musat muuttuu sen mukaan, missä kohtaa sä oot rataa, paljon sulla on faultteja, onko sä jumittunut johonkin. Ja silloin ne musiikit tuntuu siltä, että ne sopii siihen, mutta sä et niinku varsinaisesti, kun sä pelaat sitä, niin sä et huomaa siinä, että mikä tässä niinku on, minkä takia ne sopii, vaan sinä jäät nyt sinne ja sä pelaat 4 aikaa yöllä ja sä oot siinä jossain kohtaa, niin kun sulla nousee hermot, niin sit se musiikki boostaa sua enemmän ja sit sä pääst yli ja muuta. Tai sitten sä laskettelet parhaita aikoja siinä easy-radoissa, niin musiikki soljuu vähän paremmin. Se on tosi, tosi hyvä juttu. Se oli semmoinen, mitä niinku tavallaan ajateltiin, että miettii, että millaista musaa. Niin sen sijaan, että huomattiin, että ei mietitäkään, että millaista musiikkia, vaan miten se musiikki toimii. Ja se on tosi iso juttu tossa. Ja se toimii kyllä nyt tosi hyvin.